Seitsemännen luokan oppikirjan 7. luku. Elämää Suomessa 1800-luvulla. Väliotsikko. Suomi 1800-luvun alkupuolella. Suomi oli autonomian alkaessa hyvin vahvasti maatalousmaa. Valtaosa Suomen väestöstä asui maaseudulla ja sai elantonsa maanviljelyksestä. Teollisuus oli käytännössä olematonta ja kaupungit pieniä. Suomea hallitsi Suomen suuriruhtinas eli Venäjän keisari, jota edusti Helsingissä kenraalikuvernööri. Käytännön hallinnosta vastasi senaatti. Suomen väestö jakautui säätyihin, jotka olivat aateliset, papisto, porvaristo ja talonpojat. Papistoon kuului myös osa opettajista. Porvaristo muodostivat kauppiaat, yrittäjät ja alemmat virkamiehet. Talonpoikiin kuuluivat ne maanviljelijät, jotka itse omistivat viljelemänsä maan ja maksoivat veroa. Kuitenkin suurin väestöryhmä olivat säätyihin kuulumattomat, joihin kuului enemmän kuin 2/3 suomalaisesta. Vaikka säädyt eivät kokoontuneetkaan autonomian alun jälkeen ennen 1860-lukua, muodostivat papisto ja aatelisto yhteiskunnan yläluokan. Heidän lisäkseen paremmiksi ihmisiksi miellettiin porvaristo, ja yhdessä näistä 3 säädystä käytettiin nimitystä säätyläiset tai herrasväki. Alempi kansa, etenkin säätyihin kuulumattomat, olivat rahvasta. Säätyläisten keskuudessa valtakieli oli ruotsi, joka oli myös Suomen virallinen kieli, eli viranomaisten kanssa asioidessaan ihmisten oli käytettävä ruotsia. Säätyjen ulkopuolisten ihmisten elämää pyrittiin säätelemään. Heille oli laissa määrätty niin sanottu palveluspakko, eli heidän täytyi olla jonkun palveluksessa. Isäntä valvoi palvelusväkeään ja tarvittaessa jopa kuritti heitä. Mikäli säätyihin kuulumattomalla ei ollut isäntää, saatettiin hänet tuomita pakkotöihin irtolaisuudesta. Väliotsikko. Elämää maaseudulla. Maaseudun väestöstä suurin osa oli tilatonta väestöä, eli heillä ei ollut omaa maatilaa. Heidän yhteiskunnallinen asemansa vaihteli kuitenkin suuresti. Ylimpänä olivat torpparit, jotka viljelivät talonpojalta vuokraamansa tilaa kuin omaansa. Torppari maksoi vuokransa rahana, maataloustuotteina ja ennen kaikkea työllä, eli niin sanotulla taksvärkillä. Torppien sopimukset olivat yleensä useiden vuosien, jopa vuosikymmenten pituisia. Suurimmat torpat olivat vauraampia kuin pienet itsenäiset talot. Mäkitupalaiset erosivat torppareista siinä, että he eivät vuokranneet peltoja, vaan mökin ja pienen maatilkun. Heitä tarvittiin työvoimana taloissa. Työvoimaa tarjosivat myös piiat ja rengit. He solmivat vuodeksi työsuhteen isännän kanssa ja tekivät töitä päivittäin. Palkkana heillä oli ruoka, asunto, vaatteita ja jonkin verran rahaa. Syksyllä kekrin aikaan palvelusväellä oli mahdollisuus vaihtaa työpaikkaa halutessaan. Kaikkein alimpana olivat loiset. He olivat lapsia, vanhuksia ja muita, jotka eivät kyenneet itse elättämään itseään. Talolliset huolehtivat heistä työntekoa vastaan. Oma lukunsa olivat vielä huutolaiset. He olivat esimerkiksi lapsia, joiden vanhemmat olivat kuolleet. Kerran vuodessa kunnassa järjestettiin huutokauppa, jossa lapset huutokaupattiin. Huutokaupassa pienin tarjous voitti, sillä kilpailtiin siitä, kuka huolsi lapsen vuoden ajan halvimmalla. Väliotsikko. Kaupungit ja kirkko. Kaupungeissakin säätyihin kuulumattomilla oli palveluspakko. Sielläkin tarvittiin piikoja, renkejä ja muita palvelijoita. Lisäksi ammattia harjoittavat porvarit pitivät oppipoikia ja kisällejä, eli nuorempia, jotka opiskelivat itselleen ammattia ja samalla auttoivat tietenkin isäntäänsä töissä. Kun kisäli valmistui ammattiinsa, hän suoritti työnäytteen, jonka kyseisen ammatin harjoittajat arvioivat. Saman ammatin harjoittajat muodostivat yhdessä killan, joka päätti, kuka sai harjoittaa ammattia kyseisellä paikkakunnalla. Kirkon rooli 1800-luvun Suomessa oli hyvin tärkeä. Kirkon seurakunnat olivat samalla myös hallinnon yksiköitä. Kirkkoherran johdolla pitäjän kokouksessa päätettiin yhteisön asioista, kuten köyhäinhoidosta, teiden kunnossapidosta, siltojen rakentamisesta ynnä muusta.
kirkko vastasi myös opettamisesta. Opetus tapahtui kiertokouluissa, eli kirkon palkkaamat henkilöt kiersivät kylästä kylään ja opettivat ihmisiä lukemaan ja kirjoittamaan. Vuotuisissa kinkereissä pappi testasi lukutaidon. Mikäli kirkon kirjaan sai merkinnän riittävästä lukutaidosta, pystyi solmimaan avioliiton. Uskonnon merkitys ihmisten elämässä oli huomattavasti nykyistä suurempi. Ihmiset olivat uskonnollisempia, esimerkiksi työntekoa sunnuntaisin vältettiin ja Jumalan palvelukseen matkustettiin säännöllisesti pitkiäkin matkoja. Jumalan palveluksissa myös tavattiin muita paikkakunnan ihmisiä ja saarnastuolista kuultiin myös keisarin ja senaatin julistukset papin lukemana. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Autonomisen Suomen yhteiskuntajärjestys. Kuvan lähde Jussi Kämäräinen. Kuva 2. Hevonen ja vanhat työtavat pysyivät käytössä maaseudulla pitkään. Tämä kuva on vuodelta 1927. Kylväminen tapahtui edelleen käsin, aivan kuin oli tapahtunut vuosituhannet. Arvojärjestyksestä kertoo, että isäntä kulkee edellä kylvämässä, eli tekee arvokkaimman työn, ja renki tulee perässä hevosen kanssa ja multaa siemenet. Muutos 1800-lukuun on, että itse tehdyn risukarhin tai äkeen sijasta hevonen vetää tehdasvalmisteista joustopiikkiäestä. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, Kansatieteen kuvakokoelmat. Kuva 3. Piika loukuttaa pellavaa. Pellavaa kasvatettiin taloissa omaan käyttöön ja siitä kudottiin kangasta, josta tehtiin vaatteita. Omavaraistalous vaati paljon työvoimaa. Kuva on otettu vuonna 1930, jolloin läheskään kaikissa taloissa ei enää kasvatettu pellavaa. On siis mahdollista, että kuva on lavastettu valokuvaajaa varten. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, Samuli Paulaharjun kuvakokoelmat. Kuva 4. Kinkerit pysyivät samanlaisina pitkään. Kuvassa pappi kuulustelee poikia sekä lukutaidosta että kristinuskon perusasioista. Vaikka kuva on otettu 1830-luvulla, toimitus on pysynyt samankaltaisena kuin 1800-luvullakin. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, Uuno Peltoniemen kuvakokoelma. Luku 7 päättyy.